yleisö ja hän kerää omat aplodinsa. Ja tässä kuvaa eilisestä punnituksesta ja tuosta tuijotustilanteesta. Niko Jokisella uralla ei vielä yhtään tappiota. Ivan Maslovilla tappiota uralla 4 voittoja, 6. Yksi ratkaisematon, yhteensä 11 kamppailua. Se pitää Maslovin listalta poimia, että miehellä ei yhtään tuollaista tyrmäysvoittoa alla ole. Jokisella 10 voitosta 4 on tullut ennen täyttä aikaa tyrmäyksellä. Ja Maslov on jollain tavalla ehkä hitusen verran laiska myös nousemaan aamuisin ylös hoitamaan noita lenkkejä. Ja hänen valmentajat ovat puhuneet vähän siihen malliin, että saa nähdä, kuinka hyvin mies jaksaa nyrkkeillä neljännen erän jälkeen. Ja tässä sitten piilee se paikka, jos Jokinen malttaa tänään lähteä maltilla liikkeelle rauhassa ja sitten kiristää ruuvia, niin lopputulema voi hänen kannaltaan olla enemmän kuin hyvä. Tässä Niko Jokinen kehässä, 22-vuotias helsinkiläinen, joka uransa aloitti aikanaan jääkiekon puolella. Jääkiekkoa hän pelasi pitkään huipputasolla ja sitten valinta oli tehtävä ja Jokisen valinta nimenomaan kallistui sitten ammattinyrkkeilyn puolelle. Ja ei voi valittaa, hyvin on mennyt amatöörinä 2 kertaa Suomen mestari Niko Jokinen ja arvokisa edustuksia, mutta hyvin nuorena hän siirtyi paidattomien puolelle. Hän painoi 75,2 kiloa. Hänen ottelulistansa kuuluu 11 ottelua, joista 6 voittoa, 4 tappiota sekä 1 ratkaisematon. Hän tulee Pietarista Venäjältä. Introducing to you first the fighter on my left, fighting out of the blue corner, wearing black trunks with red trim. His official weight 75.2 kilograms. He holds a record of 11 fights with 6 victories, 4 defeats, and 1 draw. Hailing from St. Petersburg, Russia, hyvät naiset ja herrat, Ivan Maslov! Punaisessa kulmassa. Hän on yllä mustat housut, jossa on valkoisia raitoja. Eilisessä punnituksessa painoi 77 kiloa. Hänellä on komea rekordi. 10 ottelua, 10 voittoa, 4 tyrmäksellä. Introducing his opponent across the ring, the fighter on my right fighting out of the red corner. Wearing black trunks with white trim. His official weight 77 kilograms. His professional record 10 fights, 10 victories, including 4 KO victories. And from Helsinki, Finland, hyvät naiset ja herrat, Stunning King, Niko Jokinen! Ja näin ottelijat esitelty, kisahallin yleisö on paikalla ja niin tarina kertoo, että tupa on täynnä, joitakin tyhjiä paikkoja vielä löytyy, mutta osa ihmisistä on tulossa paikalle ja se on iloista kerrottavaa tietysti promoottorien suuntaan, että laji vetää, liput menevät kaupaksi ja loppuun myydyltä vaikuttaa sali tänä iltana. Niko Jokinen suomalaisista tulessa ensimmäisenä, Ivan Maslov hänellä vastassa. Illan toisessa ottelussa on Eva Wahlström kehässä, hänellä vastassa venäläinen debutanttinyrkkeilijä, ja tämän takia Risto Meronen ei siis vielä täällä kommentaattorijakkaralla istu, vaan hän on haalarihommissa tuolla Eva kanssa pukukopissa lämmittelemässä, ja sitten kun mies on hoitanut valmennushommat Eevan osalta, niin sen jälkeen Merosen Risto saapuu antamaan asiantuntijalausuntoja myös tänne selostamoon. Tämä tiedoksi kaikille niille naisille, jotka ovat jo alkaneet laittamaan tekstiviestejä ja kyselyitä palautenumeroon, että missä se aina komea Meronen oikein luuraa, mutta siis ripa on tulossa. Illan kolmannessa ottelussa Jussi Koivulalla vastassa uran kovin vastustaja tähän asti. Hänen vastustajansa tulee Ruotsista Vatse Vartanian, ja tämän ottelun jälkeen neljännessä kamppailussa Edi Statli. Hänellä huippuhyvä espanjalainen kokenut konkari, joka on monta kertaa ollut titteliotteluissa. Hän tulee testaamaan Tatlin päivän kunnon ja katsomaan, että miltä näyttävät Tatlin ne haaveet, kun mies haluaa päästä tuonne Euroopan unionin listalle. Illan kahdessa pääottelussa ensiksi Denis Chingis Khan Safikov. Hän kohtaa ruotsalaisen ottelijan, joka alun perin on lähtenyt Ugandasta, Peter Semo, joka kaikilla tavalla hyvä nyrkkeilijä on, mutta jollain tavalla upean tekniikan
lisäksi, niin häneltä uupuu vähän tuota käsinopeutta, niin tämä kyllä kielisi siitä, että Denis Safikov supernopeana on ehdoton ennakkosuosikki tuossa ottelussa. Ja tämä ilta sitten kruunautuu Amin Asikaisen ja meksikolaisen Jaime Cepedan ottelulla. Eli tässä käsikirjoitus, joka alkaa suomalaisittain hyvin, kuten kuva kertoo Niko Jokinen, vasen oikea, vasen yhdistelmä sinne venäläisen Maslovin käsien väliin, mutta kaikesta näkee Maslovin nyrkkeilystä, että missään nimessä häntä ei ole raahattu miltään pulssiasemalta ja kysytty, että kuka haluaa lähteä Suomeen nyrkkeilemään, vaan kaikesta näkee ja hänen otteistaan näkee, että mies on nyrkkeillyt. Aikaisemmin on viittynyt tuolla kehässä, lyö aika terävän oloisesti tuo vasemman koukun, mutta hyvä maltti ollut. Jokisella nyt hyökkää taas venäläinen, Maslov vähän liukastuu siinä mainokseen, ei siitä vakavampaa, ja nyt Jokinen taas kaukaa oikea suora etumaisen käden jatkot, ja sen jälkeen välittömästi kädet ylös ja tiukka paketti kasaan. Tarkasti ottelee Jokinen tällä hetkellä. Käsinopeus kuitenkin mustahousuisella venäläisellä Maslovilla on hyvä, hän iskee terävästi ennen kaikkea etumaisella kädellä. Nyt vähän kyttäillään tuossa ottelun keskikehässä ja nyt tulee Jokiselta vasen suora, sen jälkeen hyvä oikea ja taas oikea ja vasen. Ja nyt alkaa paukkumaan suomalaislähtöinen, kinnas osuu, etäisyys alkaa löytymään. Jokinen nyrkkeilee tällä hetkellä loistavasti ja siinä mielessä täytyy sanoa, että nuori mies Jokinenhan varmasti saa myös Pekka Määltä kehuja. Nyt ei lähdetä rynnimään eikä hakemaan väkisin tyrmäystä, vaan maltetaan nyrkkeillä hyvin ja hakea kokemusta. Älä vähän roikottaa sitä etumaista. Katso vähän sen. Tarkasti sille etukädelle, että jää sen päälle. Jatka samalla. Terävä etukäsi värillä perille sinne ja kokeile vähän yksi takkoja. Oli hyvä toi jatko, toi uppari. Ja tässä nähdään vielä noita Jokisen parhaita hetkiä erästä ja samalla Pekka Mäki koko ajan toitotti tuota hyvää etumaista kättä. Koko ajan sillä tarkasti pidetään ottelu kontrollissa ja sitten kun paikka tulee ja saadaan vähän peittoa, niin ei muuta kuin oikea perä. Ja ottelun toinen erä lähtee siitä, mistä Jokinen oikeastaan ensimmäisen päätti. Eli hyvällä etumaisella pitää kontrollia hallussa. Ottelun tuomari Arvo Kivelä seuraa aition paikalta ottelun etenemistä. Ja voi vaan todeta, että tyyli puhdasta nyrkkeilyä molemmat herrat tarjoavat. Ei mitään koiruuksia ole viljelty. Nyt venäläinen vasemmalla sieltä oikea, mutta pikkusen jää hänen omat tekniikat lyhyeksi. Nyt tulee tuo pelätty etumaisen käden koukku. Ja tässä Jokisen pitää vaan muistaa pitää tuo taimaisen käden suojus tarpeeksi ylhäällä, leuka alhaalla, niin mitään hätää. Tuo venäläisen koukun kanssa ei ole. Ja nyt taas hyvä etäisyyden haku jaloilla. Sen jälkeen nopeat lyönnit. Vasemmalla peitto oikea perää ja molemmat suorat pamahtavat tuonne käsien väliin. Ja voisi melkein sanoa, että tässä ottelussa ei pahemmin tarvitse koukku etäisyydelle Jokisen mennä, vaan tuolta kaukaa hänen. Hyvä ajoitus, hyvä silmä, ulottuvuus, etu, se riittää. Ja venäläinen muutamia kertoja on yrittänyt suorittaa noita käsiblokkeja, torjuntoja. Ja siitä painaa vähän Jokisen etumaista kättä tuonne alas, mutta ei kunnolla ehdi. Eli hyvässä kunnossa, hyvä silmä, nopea on Jokinen tänään. Ja tuossa harjoitusvaiheessa ennen tätä iltaa niin paljon Amin Asikaisen kanssa muun muassa on sparrattu siinä taas hyvät suorat nuorelta Niko Jokiselta. Ottelu toinen erä, minuutti 20 sekuntia vielä jäljellä. Ottelu toista erää. Jokinen rauhoittaa taas tilannetta, vähän pakittelee. Ja sieltä oikea suora vasen koukku, venäläinen Maslov ottaa nyt jonkin asteista pientä hallintaa. Jokinen pitää tiukasti pakan kasassa. Ja edelleen malttaa ja ottaa rauhallisesti. Ja sieltä taas Pekka huutaa kulmasta, että kokeile kerran. Jokinenhan tekee työtä käskettyä vasen oikeaa ja sen jälkeen oikeaa kohokoukkua. Ja tavallaan aika hyvin Jokinen
pommittaa tuonne yläkertaan noita suoria ja jossain vaiheessa sitten kannattaa tota miehen yhtä hyvää tavaramerkkiä eli kohokoukkua, upparia koittaa nostaa tuolta kylkeä tai sitten jopa tuonne leukaa taimaisella tai etumaisella kädellä. Ja taas pitkältä lyöty vasen suora ja taas osuu koko ajan. Maltilla pelaa Jokinen ja hyvät väistöt. Ja nyt menee lyönti tuonne selän puolelle. 10 sekuntia jäljellä. Ottelu toista erää ja tämä kamppailu on ennakolta kaavailtu siis 6-eräiseksi. Pikkuhiljaa Jokinenkin on erien mittoja alkanut kasvattamaan. Koko ajan kokemusta haetaan tulevia titteliotteluita varten. Ja kysytään Euroopan unionin raskaansarjan mestarilta Robert Heleniukselta, miltä näyttää suomalaisittain Jokisen työskentely. Mun mielestä näyttää tosi rennolta ja hyvältä ja Jokinen ottaa tarkasti, ei lähde turhaan hötkyilleen. Mun mielestä se pitäisi jatkaa samaa mallia, niin ottelua hänelle. Pidä sitä, se on hyvä etumainen. Ja tätä varmasti myös Pekka perään kuuluttaa Jokiselta, eli tarkkuutta ja terävyyttä. Vähän nopeutta. Hyvällä leualla Ivan Maslov on myös liikkeellä ja hänen listaa kun katsotaan, niin kaikki tappiot ovat tulleet pisteellä. Eli kovaleukainen kaveri tuota nyrkkeilijän kastetta hän ei vielä ole kokenut. Eli kukaan ei ole käyttänyt miestä tuolla kanveesilla katollaan kuuntelemassa lukua 1-10. Ja nyt tietysti Jokisella olisi paikka rikkoa tämä eräänlainen putki tänä iltana. Ottelun kolmas erä liikkeellä 6-eräiseksi. Kamppailu on siis kaavailtu. Ja nyt Jokisen pitää kuitenkin muistaa tehdä töitä jatkuvasti. Vaikka hallinta on hyvä, niin silti sen verran hyvä nyrkkeilijä Maslow on, että jos tuossa jää liikaa makailemaan ja odottelemaan, niin sitten käy huonosti. Nyt nähtiin Jokiselta hyvä oivallus, eli antaa tavallaan Maslovin tulla vähän imuttaa, sen jälkeen pieni nopea takaväistö ja välittömästi oikea suora. Ja sitten etumaisella yrittää hakea jatkoja perään. Ja näissä lähitilanteissa pitää olla tarkkana. Nyt Maslov saa ilmaisen osuman oikeastaan taimaisen käden koukulla ja innostuu tästä lisää. Ja taas lähtee Jokiselta hyvä vasen suora ottelun kolmas erä liikkeellä. Ja siitä heti väistöt perään, sen jälkeen irti ja pidetään ottelu omalla etäisyydellä. Varmasti aika monet muistavat Jokisen ja ruotsalaisen Cliff Soukan välisen kamppailun. Silloin oikeastaan minkäänlaista taktiikkaa ei noudatettu. Molemmat miehet kokeilivat leukaperiensen kestävyyttä ja olivat hämärän rajamailla. Yleisö tietysti mylvi tuon ottelun seurauksena ja tykkäsi siitä kovasti. Lopulta kuitenkin kuin väkisin Niko Jokinen kaivoi tarvittavat kovat iskut. Soukka horjui monta kertaa ottelussa, mutta käytti myös hämärän rajamailla Jokista. Tuo ottelu varmasti antoi suurta oppia ja siitä Jokinenkin muistaa, että pitää myös tuota puolustusta muistaa pitää ylhäällä ja tavallaan liika hurlumeen, vaikka yleisö tykkää, niin se ei aina ole järkevintä mahdollista nyrkkeilyä, mutta nyt on tuollaista kypsyyttä ja fiksuutta noissa otteissa selkeästi nähtävissä. 40 sekuntia Jokiselta vasen suora, sen jälkeen hän taas pakittelee, nyt vasen oikea sivuaskeleet. Ja selkeästi Ivan Maslov koittaa nyt itse ottaa tuolla prässillä haltuu tätä kamppailua, eli on lisännyt vauhtia ennen kaikkea sitä, että pyrkii liikkumaan koko ajan eteenpäin ja pääsemään tuon puolen etäisyydelle. Nyt kuitenkin juoksee vähän Jokisen kitaaseen. Vasta-arvokivellä kuitenkin näyttää, että iskusta tuo lattiakäynti ei tapahtunut, vaan siinä oli liukastumista, ei luvunlaskua. Ja vielä tähän erä loppuun. Toivotaan, että Jokinen saa pari hyvää osumaa. Nyt väistön jälkeen lyö vartaloa ja taas Ivan Maslov on kanveesilla. Ei tossut tahdo olla tarpeeksi pitävät tänään. 3 erää takana. Niko Jokisen kannalta homma kulkee mallikkaasti.